Se on sitten paukahtaa läsäikä. En mä saa tätä rikki. No siitä. Tää on nätti kuvia. Oh. Ai sä laitat tonne vähän vahvinetta tuohon. Joo. Tää on hyvin karkastu lasi tää kun meni näin tasaiseksi näin. Joo. Tuolla rikotaan ikkuna. Täällä rikotaan vaan ikkuna. Asialla. Joo. Se on aina se, yleensä sitten se mistä se lähtee, niin se jättää tuon tommosen. Joo, se on oikein hyvä kuvio siinä mielessä. Tää aika hyvin karkastui tasaisesti, tuo meni pieniksi tai saman kokoiseksi nuo. Joo, se on sun varassa. Se aina vielä tuo menee pienempiin osiin, se napsuu tuo äänti pitää, niin se vielä menee nuo palaset. Pyydätkö joku ottaa raosta kuvan vai? Laitetaanko pois? Vielä yksi kuva. Sieltä tippu morun. Tuossa on tosta lyöntikohdasta tipahti justiinsa. Joo, mutta se näkee niin sillä. Ei tää kyllä. Ei tää lähde kyllä tää on. Onko siellä ketään? Mä vähän. Kyllä tätä voitte itsekin kokeilla, että mitä se on. Lasikoko on nyt paljon se on? Tää on 2116, 2160 ja 197. Siinä oli käynyt semmonen, nimittäin tässä talossa oli näissä jotakin häikkää näissä karvimitoissa ja tähän oli paljon tullut väärämittaisia lasia. Joo, minä käyn siellä. Joo, no niin. Joo, ei. Voidaan me tosta sitten ottaa tästä seuraavaa. Hetken, rauha. Onks sulla se? Minäpä lasken vähän alaspäin.
Tämmöinen. Oikein. Melkoista hyytellä. On tuo kaupan jatkoskohta, ei mene tosta. Mitäs meillä on? Vedetään jos ulos. Pitäisikään meidän ottaa tuo kokonaisena, mutta jos mä tuon tuon sinne toiselle koneelle ja... Joo, mä saan tästä. Joo. Joo. Umpikuja. Joo, kyllä. On sekin. Vähän meni, jonkun 1,5 senttiä meni. Ja on niin pirun sitkeitä kanavua, kyllä. Hyvin pitää, että saa palasina niin kuin ottaa pois. Kaavon leikkaa poikki. Joo, mä katsoin, saa siinä pikku projektin omalla koneella, kun mä ajan tänne Aatalon päälle.